nämä videot on yksityisiä, ne on kuvattu yksityisissä tiloissa. Olen harmissani siitä, että nämä ovat levinneet julkisuuteen. Kyse on ollut siitä, että olen ollut viettämässä kavereiden kanssa iltaa, juhlinut railakkaastikin kyllä, tanssinut ja laulanut. Käytettiinkö näissä tilanteissa päihteitä? Alkoholia, kyllä. Ei huumeita? No, ei ainakaan minun tietääkseni. Näillä videoilla puhutaan jauhojengistä. Osaatteko kertoa, mikä se on? En osaa kertoa, en tiedä siitä. Minulla ei ole mitään salattavaa, en ole käyttänyt huumeita, eikä sikäli ole mikään ongelma mennä testeihinkään, mutta pidän myös aika erikoisena, että tällaista vaaditaan. En minä ole nähnyt mitään todistusaineistoa, että missään olisi mitään käytetty. Miltä se tuntuu, kun 34-vuotiaana tiistaina saatte valtakunnan avaimet omaan käteen? Vastaan samalla tavalla kuin tähänkin asti. En ole itse ikinä ajatellut ikääni, en sukupuolta, vaan niitä asioita, joiden vuoksi olen politiikkaan lähtenyt ja niitä asioita, joiden vuoksi olemme vaaleissa luottamuksen saaneet. Actually, I didn't focus on the media attention so much. I know it's something else for many countries in the world that we have so many young women in power. It looks different than that we are used to. But I hope that in the future it doesn't get as much attention because it should be also seen as normal. We are very committed to build the society, the future, in a way that is socially, economically, but also environmentally sustainable. We want to make sure that what is happening in Ukraine would never happen in Finland. Se on todellisuus! Se on itse läpi! Kuten olen sanonut, en ole käyttänyt mitään. Ehkä olisi hyvä myös mediaedustajilla ja kaikilla muillakin kuunnella vielä tuo video läpi ja kuunnella, mitä siinä todella sanotaan. Minun olisi itse pitänyt ymmärtää tuossa tilanteessa, tarkistaa vielä tuo ohjeistus toiseen kertaan ja toimia toisella tavalla. Tämä olen todennut ja siitä olen hyvin pahoillani.